Vahvun alku. Televisioruuduissa pyörii ohjelma, joka tekee kilpailijoistaan kansallissankareita. Gladiaattorit. Lihaksikkaita, karismaattisia, voittamattoman oloisia hahmoja, jotka taistelevat toisiaan vastaan pisteiden ja yleisön suosion kera. Vuonna 1993 areenalle astuu nuori nainen, jonka kilpailijanimi on Timantti. Hän on ohjelman nuorin naisgladiaattori. Hän ei ole eniten esillä, ei eniten haastateltu, mutta hänet muistetaan fyysisestä vahvuudestaan ja hiljaisesta, melkein etäisestä läsnäolostaan. Toinen kilpailija muistelee häntä myöhemmin sanoin. Hän oli hahmo, joka pysyi taustalla, eikä oikein ollut kontaktissa muihin. Kukaan tuolloin ei voinut tietää, että 10 vuoden päästä sama nainen istuisi oikeussalissa syytettynä yhdestä Suomen historian raaimmista rikoksista. Tämän naisen nimi on Virpi Butt. Ja tämä on hänen tarinansa. Virpi Sanna Sinikka Butt syntyi 9. elokuuta 1972. Hänen varhaisista vuosistaan tiedetään julkisuudessa yllättävän vähän. Ei perhetaustaa, ei erityisiä käännekohtia, jotka selittäisivät myöhempää. Ne, jotka tunsivat hänet nuorena, kuvaavat häntä hiljaiseksi ja varautuneeksi. Yksi hänet lapsuuden ystävän kautta tuntenut mies muistelee, ettei kenellekään olisi tuolloin tullut mieleenkään, että tästä tytöstä tulisi murhaaja. Jossain vaiheessa 1990-luvun loppua jotain muuttuu. Butt alkaa käyttää anabolisia steroideja. Hän juo runsaasti. Ja Tampereen yöelämässä hänestä alkaa levitä toisenlainen maine, väkivaltaisen, arvaamattoman naisen maine, jonka läsnäolo baareissa saa ihmiset varuilleen. Kukaan ei tiedä tarkalleen, mikä tuon muutoksen laukaisi. Mutta 2000-luvun alussa Virpi Buttista on tullut aivan toinen ihminen kuin se hiljainen kilpailija, jonka Suomi näki televisiosta vuosikymmen aiemmin. Toukokuu 2002. Tampere. 29-vuotias ohjelmoija Kari-Pekka Anttonen on tuolloin Virpi Buttin entinen poikaystävä. He ovat viettäneet aikaa yhdessä aiemminkin, mutta tämä ilta on erilainen. Anttonen viettää iltaa Buttin ja tämän ystävän Janne Hyvösen kanssa ravintola Sputnikissa Tampereella. Illan päätteeksi kolmikko päätyy Buttin kotiin. Mitä tarkalleen tuona yönä tapahtui, ei koskaan täysin selvinnyt. Anttosen ruumista ei koskaan löydetty. Mutta myöhemmin oikeudessa Janne Hyvönen tunnusti, hän oli surmannut Anttosen. Ja sen jälkeen tapahtui jotain, joka järkytti myöhemmin koko Suomea. Hyvönen kertoi leikanneensa Anttosen jalat irti ja paistaneensa niitä uunissa, mausteiden ja suolan kera. Sen jälkeen hän soi lihaa. Virpi Butt ei osallistunut kannibalismiin. Mutta hän ei myöskään estänyt sitä. Ja myöhemmin hän yritti tarjota Anttosen lihaa tuttavalleen, kertoen sen olevan tavallista possua. Ruumis paloiteltiin ja jäänteet hävitettiin eri puolille kaupunkia. Anttosen katoaminen jäi vuodeksi selvittämättömäksi mysteeriksi. Kunnes toinen, vielä julmempi teko toi koko asian päivänvaloon. Vuosi on kulunut. On juhannus 2003 ja Pirkkalassa asuu 26-vuotias mies nimeltä Arto Malinen. Illan tapahtumia ei tunneta täysin, mutta lopputulos on tuttu. Riita, joka päättyy väkivaltaan. Virpi Butt puukottaa Malista useita kertoja. Kun mies on kuollut, Butt tekee saman kuin vuotta aiemmin. Hän soittaa Janne Hyvöselle. Yhdessä he paloittelevat ruumiin. He poistavat sormenjäljet, yrittävät hävittää pään. Ruumiin osat pakataan pahvilaatikoihin ja viedään parvekkeelle, koska ne ovat alkaneet haista. Aamulla he soittavat Hyvösen tuttavalle ja pyytävät kyytiä, laatikot pitää saada pois. He väittävät kuljettajalle, että laatikoissa on roskaa.
He haluaisivat viedä ne kauemmas, Nokialle asti, mutta kuljettaja ei suostu ajamaan niin pitkälle. Sen sijaan laatikot päätyvät roskiksiin eri puolille Tamperetta. Mutta tällä kertaa joku näkee jotain, joka ei täsmää. Hätäkeskukseen soittaa nainen, joka on ollut asunnossa ja kertoo yksityiskohtia, jotka saavat poliisin uskomaan, ettei kyseessä ole huijaus. Poliisi menee paikan päälle Pirkkalaan. Virpi Butt ja Janne Hyvönen pidätetään henkirikoksesta epäiltyinä. Tutkinnan edetessä selviää, että kyseessä ei ole vain yksi murha, vaan 2. Malisen tapaus johtaa myös vuotta aiemmin kadonneen Kari-Pekka Anttosen tapauksen selvittämiseen. Oikeudenkäynnissä käy ilmi yksityiskohtia, jotka järkyttävät koko Suomea. Todistaja kertoo, että Butt oli uhannut tappaa hänetkin, jos hän puhuisi. Syyttäjä kuvailee tekoja täydelliseksi piittaamattomuudeksi ja katumuksen puutteeksi. Psykiatriset tutkimukset toteavat, että Buttilla on rajatilapersoonallisuushäiriön piirteitä ja epäsosiaalisia taipumuksia, mutta hänet todetaan silti täysin syyntäkeiseksi teoistaan. Vuonna 2004 sekä Virpi Butt että Janne Hyvönen tuomitaan murhasta ja hautarauhan rikkomisesta elinkautiseen vankeuteen. Turun hovioikeus pitää tuomiot voimassa. Oikeus määrää heidät maksamaan yli 100 000 euroa korvauksia uhrien omaisille. Poliisitutkijaa, joka kohtasi Buttin pidätyksen yhteydessä, jäi vaivaamaan erityisesti yksi asia, ei se, mitä Butt oli tehnyt, vaan se, miten hän siihen suhtautui. Hän kuvaili naista täysin kylmäksi. Sellaiseksi, joka ei ollut edes kiinnostunut siitä, mitä hänelle itselleen seuraavaksi tapahtuisi. Butt itse kuoli, ottamatta koskaan kantaa tähän epäilyyn julkisesti. Ja niin Raisa Räisäsen tarina jää auki, yhdeksi Suomen pisimmistä ratkaisemattomista katoamistapauksista, ikuisesti kietoutuneena Virpi Buttin nimeen ilman lopullista vastausta. Vuosi 2017. Butt on istunut vankilassa yli 15 vuotta. Rikosseuraamuslaitos vastustaa jyrkästi hänen vapauttamistaan, riski syyllistyä uuteen väkivaltarikokseen on arvioitu korkeaksi. Silti Helsingin hovioikeus myöntää hänelle ehdonalaisen vapauden. Perusteluina mainitaan myönteinen kehitys vankilassa, raittiuspyrkimykset, suoritetut opinnot ja perhesuhteet. 31. joulukuuta 2018 Virpi Butt astuu ulos vankilan porteista vapaana naisena. Ennen vapautumistaan hän on tehnyt jotain merkillistä, hän on vaihtanut nimensä. Virpi Sanna Sinikka Buttista tulee Lucrezia Franska Pandora Butt. Uusi nimi uudelle elämälle. Hän muuttaa pieneen kaupunkiin Pirkanmaan laidalle, Kuruun. Hän alkaa työskennellä valtakunnallisesti toimivassa yrityksessä. Naapurit tietävät kuka hän on, ja monet kertovat pitävänsä ovensa lukossa. Mutta Butt itse elää hiljaista elämää, hänet nähdään lähinnä tekemässä lumitöitä öisin. Hän menee naimisiin. Kesäkuu 2021. Buttin puoliso jättää avioerohakemuksen. Avioliitto on päättymässä. Mutta avioero ei koskaan ehdi astua voimaan. Marraskuussa 2021, ollessaan Länsi-Afrikan Ghanassa, Virpi Butt kuolee. Hän on 49-vuotias. Kuolinsyytä ei koskaan julkisteta, Suomen lain mukaan se jää salassa pidettäväksi tiedoksi, koska kuolemaan ei epäillä liittyvän rikosta. Suomen viranomaiset vahvistavat myöhemmin lääketieteellisen kuolinsyyn ja sulkevat pois rikollisen osallisuuden. Samalla he toteavat, ettei Buttin nimi enää kuulu mihinkään aktiiviseen tutkintalinjaan Raisa Räisäsen katoamisessa. Hänen rikoskumppaninsa Janne Hyvönen vapautui ehdonalaiseen maaliskuussa 2019.
Hänkin kuoli toukokuussa 2025 50-vuotiaana. Virpi Buttin tarina on tarina kahdesta elämästä samassa ihmisessä. Nuoresta naisesta, joka tavoitteli menestystä television areenoilla. Ja naisesta, joka teki tekoja, jotka jäivät pysyvästi Suomen rikoshistorian synkimpien lukujen joukkoon. Hän vapautui, vaihtoi nimensä, yritti rakentaa uuden elämän varjojen keskellä. Mutta menneisyys ei koskaan päästänyt häntä täysin irti, eivätkä ne kysymykset, joihin kukaan ei koskaan saanut vastausta. Timantti kuoli kaukana kotimaastaan, vailla julkista selitystä. Ja Raisa Räisäsen tarina, kuten monen muunkin tarina, jäi ikuisesti kesken.